haastamaan. Eli pääsee Pulli ottamaan kuitenkin vähän vauhtia siitä tsekkihyökkääjältä pois, joka nyt loukkaa sitten jalkaa tuolla päädyssä. Ja minkälainen tilanne nyt tuosta, Michal Kovacic jää sinne ja näyttää, että ei missään nimessä hyvältä nyt näytä tuo Kovacicin tilanne. Se näytti jotenkin täysin vaarattomalta tilanteelta, missä tsekki sinne päätyy menee ja nyt pitää sitten tuota vasenta jalkaansa tilanteessa ja Kärppien kannalta tietenkin nyt puhutaan isosta asiasta, puhutaan liigan pistepörssin ykkösestä. Tässä tilanteessa laitaan mennään ja siinä tekee kipeää. Ihan normaali kamppailutilanne, mitään väärää tuossa hommassa ei ole. Kovacic menee taistelussa loppuun, Pulkkinen ohjaa sinne laitaan ja siinä jotenkin tökkää tilanne. Ja Michal Kovacic autetaan näissä kuvissa, kuten näette, pukusuojiin. Ja vasen jalka on tässä nyt sitten kyseessä, jota Michal Kovacic loukkaa. Sinne laitaan se osuu. Ja tuossa tilanteessa nimenomaan, kun hän tulee tuohon jäähän alas, se tökkää tuonne kärjelle ja polvi menee kieltämättä vähän huonoon asentoon.